Moi, se on ER täällä taas jälleen uuden videon parissa. Ja niin, mä ajattelin ilmoitella tällaista pientä juttua, että mä oon saanut nyt sellaisen, se kuvakäseen jännä juttu, mitä mä oon koittanut saada sen, en mä sai sitten sen. Juu, ja mä oon jakanut sinne linkin Pinkipossu kanavasta. Ja niin. Joo. Mä en kuulta miksi ihmeessä, mutta jotkut ruvennut valittaa siitä, että mä kuvan pelkästään kotona videoita. Tai no niin, mä kuvasin ne pari ensimmäistä videoa, mutta kuitenkin. Niin. Niin mä ajattelin sitä sitten taas, että vaikka mä nyt oon täällä minun pieni mökissäni. Ihan omassa huoneessa. Niin. Hehe. Joo, niin. Niin mä kyllä ajattelin, että mä voisin aivan juuri kohta tehdä sellaisen ulkona olevan videon. Ja, mutta arvatkaa mitä. Kohta alkaa Minecraft. Ja se on Minecraft. Wood Battle. Ja mä pyydän Pinkipossua, Williamia. Ja sen pyydän ehkä ensimmäistä kertaa saatatte ehkä jopa nähdä videolla Elpuma 48. Täytyy se nää, mutta se saattaa ehkä tulla meidän kanssa pelaa Pool Battle. No niin, ja sit mehän nähdään seuraavassa videossa. Eli se oli ER ja se on nyt. Moi. Miksi minä aina epäonnistun tän? No niin, oota. No niin, uudelleen. Vielä kerran. Ei se on nyt. Moi moi. Ei, se on nyt. ER. Kuittaa ja moikka.